Oot sä kuullut kunikaasta? Oot sä kuullut vittujen? Paska cool man. Sonaksi cool man. Kokenut paljon paskaa, kokenut kuin reitti, missä kaikki mimik vittu. Asiat mun perus piti mielen aina paskana, mut nykyään se mitä teen on siinä vitun lanne. Nykyään mulla on kikke joka sormea. Kurvaus vittu aina Porsche. Vai koitettiin mua alas ennen polkee. Niin katsotaan kuka on vittu paska. Nuoruuslaitoksessa sai mut miettii pippe. Mut en luovuttanut vaan mä annoin mennä paskalla kovempaa. Hän kaikki mimmi kääntä kyrpää mun suunta. On vittu hieno elä kun on vittu kyrpää paska perse.